ihan uskomattomat. Mä oon tosi, tää on tosi iso kunnia ja mahdollisuus. Musta tuntuu, että tässä menee vielä pari päivää ennen kuin mä sisäisän, että mitä oikeesti on tapahtunut. Mutta mä oon tosi iloinen ja haluan näyttää esimerkkiä, että unelmat on tehty toteutettaviksi. Että kaikki on mahdollista. Ihan huikeat fiilikset on. Sä olet niinku Suomessa tekemässä modellimella. Joo. Ja kuinka sulle sujuu niinku modellimessa? Mä rakastan sitä maailmaa. Mä oon tehnyt sitä jonkin aikaa. Itse asiassa mä en oo kovin uusi tällä alalla, mutta tässä on 2 vuodessa paljon alkanut toteutua asioita, niin on päässyt eteenpäin ja oppinut todella paljon niin kuin muita katsomalla ihan kokemusten kautta. Elikkä joo, mä synnyin tosiaan Tallinnassa ja me muutettiin Suomeen, kun mä olin 3-vuotias, eli oon kerennyt täällä jo Suomessa 20 vuotta asua. Mutta mä oon sydämeltäni, mä oon tosi virolainen. Mä oon tosi vanhanaikainen kanssa ja kuitenkin kun Viro eroo Suomessa todella paljon, niin mä viihdyin enemmän täällä. Ja tää on todella iso kunnia nyt edustaa omaa maata ja seistä tässä. Mä oon seissyt tässä viimeksi joku 18 vuotta sitten ja unelmoinut tästä, niin musta tuntui ihan uskomattomalta, että nyt tää on oikeasti tapahtunut. Ihan huikeat fiilikset.